Terveiset täältä Arken seurakunnasta ja Jeesus parantaa eheyttä Raamattukoulusta. Mun nimi on Petra ja just tänään haluaisin lukea sulle tällaisen Raamatun paikan, jossa Jeesus lupaa rauhan opetuslapsilleen. Tämä on sulle. Ota vastaan. Tämä on Johanneksen evankeliumista luvusta 14 ja jakeesta 27. Jeesus sanoo, että rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, älköönkä pelätkö. Mä haluan puhua ihan erityisesti nyt sulle, joka on ehkä kokenut pelkoa tai pelon tunteita, ehkä sellaista levottomuutta ja huolta. Ja oot epävarma ja huolestunut siitä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Ja Jeesus puhui nämä sanat vähän ennen kuin hän kuoli, ennen kuin hänet ristiinnaulittiin. Ja hän halusi oikein jäähyväissanoina sanoa opetuslapsilleen, että älkää pelätkö. Että sun sydämen ei tarvi olla levoton eikä pelätä. Mä annan sulle mun rauhan. Ja Jumalan rauha on jotakin niin mahtavaa. Se ylittää kaiken meidän ymmärryksen, niin kuin Raamattukin sanoo. Ja vaikka olosuhteet järkkyis, elämäntilanteet järkkyis ja on vaikeita ja haastavia aikoja, niin Jumalan rauha voi kuitenkin olla jotakin, mikä kantaa sut kaiken sen läpi. Ja myös niin kuin tuo saa sen levon niihin tilanteisiin, koska stressi ja huolehtiminen ei helpota sun elämää millään tavalla. Se ei lisää sun elämässä päiviä, se ei paranna sun elämässä päinvastoin. Mutta se, että Jumala saa täyttää sut rauhallaan, niin se muuttaa kaiken. Ja mä haluan oikein rukoilla nyt Jeesuksen nimessä, että sä siellä, kun sä katsot tätä, että sä saat täyttyä Jumalan rauhalla. Että pelko ja huoli saa väistyä, sä saat heittää sun murheet Jeesuksen päälle. Ottaa vastaan sen ihanan taivaallisen rauhan, jonka hän vaan voi antaa, jonka pyhä henki voi antaa. Ja sitä mä haluan rukoilla sulle. Ja jos sulla on jotakin mielen päällä, sellaisia huolia, asioita, jotka koko ajan tulee takaisin uudestaan ja uudestaan, sun on vaikea päästää niistä irti, niin lähetä meille sähköpostia osoitteeseen info@arken.org ja kirjoita, että sä haluat, että me rukoillaan sun puolesta. Me voidaan myös näissä lähetyksissä rukoilla sun puolesta, tehdään se nimettömänä, jos et erityisesti halua, että sun nimi mainitaan. Ja me rukoillaan näiden rukousaiheiden puolesta heti, kun ne tulee, meidän Arkenin parantumiskeskuksessa, meidän kokouksissa, eri tilanteissa. Eli vaikka sä et näkisi täällä YouTube-kanavalla tai kuulisi, että just sun rukousaiheen puolesta rukoiltais, niin sen puolesta rukoillaan monta kertaa ja heti, kun se on tullut meille. Eli lähetä rukousaihetta ja niin kuin kevennä sydäntä ja myös se on ihan oikeasti, että Jumala kuulee meidän rukoukset ja vastaa niihin. Oikein siunattua ihanaa päivän jatkoa sulle ja muista, että sä oot Jumalalle ihan erityisen rakas. Amen.